Barista-kaurajuomat ovat kasvattaneet runsaasti suosiotaan viime vuosien aikana. Ruokakauppojen hyllyt notkuvat uusista makuvaihtoehdoista ja yhä useampi sekasyöjä valitsee kahvinsa joukkoon lehmänmaidon sijasta kauramaitoa. Tutka kysyi asiantuntijalta, mitkä ovat syyt ja seuraukset kaurajuomien suosion takana. No ihan varmasti niin kuin ekologiset syyt ja kasvisperäisten tuotteiden niin kuin suosiminen. Mutta kyllä mä väitän, että myös maku on osa syy, että monet pitää varsinkin verrattuna vaikka niin kuin vähärasvaisempaan lehmänmaitoon, niin kauramaidos on semmoinen germaisempi niin kuin tuntu siinä. K-City Market Kupittaan kauppias Hannu Aaltonen toteaa tutkan haastattelussa, että kaurajuomien suosio alkoi näkyä kaupan myynnissä noin 5 vuotta sitten. Myydään viikossa varmaan näitä kaikki yhteensä niin muutama 1000 purkkia. Aaltosen mukaan kaurajuomien käyttöä ei tule kuitenkaan sekoittaa vegaaniseen ruokavalioon. On no ihmisiä, jotka ovat kerta kaikkiaan siirtyneet käyttämään kauramaitoa niin kuin lehmänmaidon sijasta. Kaurajuomien suosiminen tulee kahvilayrittäjälle kuitenkin kalliimmaksi, jos sen käyttöä verrataan lehmänmaitoon. Toistaiseksi meillä ei ainakaan mitään erillistä hintaa niihin, että se kompensoi niin kuin halvemman maidon käyttöä ja vähän kalliimman maidon.